Olympia, ensimmäinen lapseni. Tarinoita matkan varrelta. Ainutlaatuinen kirja, jonka on toimittanut Anu Puska, kertoo Olympia-matkatoimiston perustamisesta ja lähtee liikkeelle kaukaa 1940-luvulta. Kesän 1948 Eero Julin teki opiskelutoverinsa kanssa moottoripyörämatkan Eurooppaan. Matkasta sukeutui huikea seikkailu, josta ei puuttunut vauhtia ja vaarallisia, jopa hengenvaarallisia tilanteita. Seikkailut olivat kuitenkin vasta alkaneet. Vuonna 1952 Eero perusti vaimonsa Anjan kanssa kaukomatkoihin erikoistuneen matkatoimiston, joka nimettiin Olympiaksi. Nimi valittiin, koska yhtiön toiminta alkoi Helsingin olympiakisojen aikaisten kuljetusten järjestelystä. Olympia, ensimmäinen lapseni, kertoo Eero Julinista, luovasta, rohkeasta ja ehtymättömän neuvokkaasta miehestä, hänen perheestään sekä ennen kaikkea Olympiasta, jolle Eero pyhitti elämänsä. Toimittaja Anu Puska on sukeltanut nyt 65 vuoden ikään ehtineen perheyhtiön historiallisiin arkistoihin, haastatellut Eeron ja Anjan lapsia sekä joukkoja muita ihmisiä ja kutonut materiaalista niin kiehtovan historiikin, että sitä lukee paikoin kuin jännitysromania. Tähän kirjan esittelyyn voi hyvinkin yhtyä. Tämä lähtökohta on semmoinen, että vuonna 2001 Eeron 80-vuotissynttärit, eli Eero Julinin perustajan 80-vuotissynttärit, ja me vietettiin sitä niin kuin henkilökunnan kanssa. Ja siinä yhteydessä no pienimuotoisesti ja otin maljat kourassa siinä ja minä sanoin muutaman sanan ja muun muassa sitten korostaakseni firman tärkeyttä Eerolle elämässä ja kaikissa muussakin suhteessa, mä sitten sanoin, että itse asiassa Olympiahan on Eeron kuudes lapsi, näitä fyysisiä lapsia meitä on 5 kappaletta, että Olympiahan on Eeron kuudes lapsi, niin sitten siinä puhe pidettiin ja malja luotiin ja sitten Eero piti lyhyen vastauspuheen, missä hän totesi, että Heikki, että pidit ihan hyvän puheen, mutta yhden virheen tein. Kyllä se Olympia oli minun ensimmäinen lapseni. Ja voi sanoa, että kukaan ei olisi voinut sen paremmin niin kuin osoittaa tai niin kuin tuoda julki sitä, mikä merkitys Olympialla oli Eerolle.